Kauha valtaviasti kulki, nyt heti laskelmat julki. Miksi ne Stefani sulki? Kauhava, kauhava, kauhava. Vi befinner oss på en demonstration som ordnas av Sannfinländarna där man kräver att försvarsminister Stefan Wallin ska avgå. Med mig har jag en demonstrant från Joensuu. Voitko kertoa, mitä mieltä sä oot Stefan Wallinista? Wallinin pitäisi erota, valehteli liian paljon. No mikä on se pahinta, mitä Wallin on sitten tehnyt sun mielestä? No pahinta mun mielestä, että Pohjois-Karjalan prikaati lakkaa, koska minä olen Pohjois-Karjalasta. Ja itse siellä intin käynyt ja ollut näissä maanpuolustustehtävissä monessa järjestöhommassa ja muussa reserviläisessä. Mitä mieltä sä oot tästä tilanteesta? Tämä on aika uskomaton. Mä oon oikeastaan koko puolustusvoimauudistusta vastaan. Ja puolustusvoimilta ei pitäisi leikata näin paljon varoja. Ja mitään pahinta, mitä on nyt tapahtunut sun mielestä? Mä en ole oikeastaan tutustunut muihin kuin tähän lentostajakouluun, joka meillä Kauhavalla on. Siellä on meidän kaupunki tehnyt omat laskelmat, jotka on aika paljon erilaiset kuin mitä on annettu puolustusministeriöstä. Ja vähän huolestuttaa, että jos laskelmat eroaa niin paljon toisistaan, että meneekö tässä nyt sitten rahat ihan hukkaan, kun näitä suljetaan ja sitten toisaalle rakennetaan lisää.